Hei, olemme Oulun ammattikorkeakoulun painetun elektroniikan laboratoriossa. Minun nimi on Tomi Tuomaala ja toimin täällä projektisuunnittelijana. Videon tarkoitus on esitellä painetun elektroniikan valmistamista silkkipainolla. Silkkipainamisessa tärkeimpiä työkaluja on painoverkko. Nyt tarkistetaan painoverkon kunto ja se, miten se tarkistetaan, on mitataan painoverkon kireys. Siihen on hyvä käyttää tällaista adapteria. Ja tosiaankin, jotta kireys ei olisi varastoinnin aikana muuttunut, se on hyvä tarkistaa tämmöisellä tensiometrillä, jolla mitataan tarkasti seulan kireyttä. Jos kireys on muuttunut, se todennäköisesti vaikuttaa kuvan suhteen muuttumiseen. Ja kuva ei tulostu oikeassa mittasuhteessa sitten tuonne alustalle. Tämä seula näyttää olevan kunnossa. Seuraavaksi tarkistetaan painolastan eli squeakin kunto ja värilevittimen kunto. Squeakin tulee olla terävä ja ehjä. Värilevitin tulee olla myös ehjä. Seuraavaksi laitetaan painolaite käyttökuntoon. Eli asetetaan musteenlevitin, asetetaan painolasta ja säädetään tarpeelliset parametrit laitteelle. Seuraavaksi asetetaan musteenlevitin, säädetään sen etäisyys painoverkosta ja liikerata laitteen sisällä. Tarkistetaan, että musteen levittimen etäisyys painoverkosta on optimaalinen. Seuraavaksi asennetaan painolasta ja asetetaan liikeparametrit sille laitteen sisällä. Seuraavaksi valmistellaan muste painoihin ja tarkistetaan sen laatu grindometrille. Muste tulee sekoittaa huolellisesti. Grindometrillä tarkastetaan musteen laatua, sillä nähdään kuinka isoja partikkeleita musteen sisässä on ja onko sinne kuivunut semmosia isompia kokkareita. Seuraavaksi annostellaan painomusten verkolle ja aloitetaan painaminen. Tarkastetaan painojälki ja säädetään parametria tarvittaessa. Arkilla olevat kohditusmerkit opetetaan kohdituskameroille, jotta aikaisemmin painetun painojalan päälle tarkka kohdistaminen on mahdollista. Painoarkki laitetaan oikeaan kohtaan kohdistusmerkkejä apuna käyttäen. Kohdistamisen jälkeen painetaan seuraava kerros. Jokainen painettu kerros kuivatetaan uunissa. Lopputulos on mielestäni hyvä ja kerrosten kohdistaminen on onnistunut. Lopputuloksena syntyi kolmikerrosrakenteinen elektrokemiallinen biosensorialusta.
Elektrokemiallista biosensorialustaa voidaan käyttää esimerkiksi verensokeriliuskojen kehittämiseen tai jonkin muun pikadiagnostisen komponentin kehittämiseen.